Päivät töövät kulkea maa kylmä kahleisiin. Ja siskokseni tuuli, se laulaa lauluja. Ja sade kylmin kyynelein lyö tummaan ikkunaan. Nää monta vieron matkaa ja ohitse rientävän. Jotakin kerran odotin, ei saavu koskaan hän. Kiitos. Oletkin sopraano. Tenori, vähintään. Hyvin se meni. Pääset vielä levyttämään. Minut pitäisi ensin löytää. Lauloit niin kauniisti. Se oli helppoa. Katselin vain sinua. Noin vanhaksi äänesi on säilynyt hyvin. Uskoisin, että se saa syvyttää, kun on täytä 50. Se taisi jo mennä. Onko sinulla henkilöllisyystodistusta? Oletkin noin epäluuloinen. Haluatko, että esitän sinulle lastenlaulun? Seuraavana meille esittää Markus Subertin Lied Serenade. Leise fliehen meine Lieder durch die Nacht so dünn. In den Heulen eine Lieder liebchen komm zu mir. Der schlanke Wipfel rauschen in des Mondes Licht, in des Mondes Licht, des Verräters heimlich lauschen, fürchte Holde nicht. Fürchte Holde nicht. On uuden tanssin aamun koi, se tarkoituista hampaissaan. Vuorossa on mambo, jossa tahdot tanssimaan se mambon tahti tehdä vaan. Hei mambo, mambo italiano, hei mambo, mambo italiano, ho ho ho. Sä aivot ja piano, viiva sukkonen ja jalat aivan hiapein kun soi taas mambo. Hylkäsitkö pienen sydämen, kun liekkiin sait sen? Mitäs tämä oli? Kuohuviiniä. Olipa pieni lasi. Sitä kutsutaan aperitiiviksi.
Mukava asunto. Sänky on tosi melko kapea. Oletpa leikkisä. Kyllä se yhdelle riittää. Perin asunnon kummitädiltäni. Maalasin itse. Olet siis perijätär. Ruoka oli hyvää. Samoin se aperitiivi. Onkohan sitä lisää? Loppui jo. Digestiiviäkään ei ole. Mitä se on? Laita musiikkia. Voit polttaa, jos haluat. Ukrainan Mariupolissa teatteri-iskun uhrien pelastustyöt jatkuvat edelleen. Keskiviikkoiltana tehdyn teatteri-iskun uhriluvusta ei ole vielä tarkkaa tietoa. Mariupolin pormestari on sanonut, että teatteriin olisi hakeutunut suojaan jopa 1200 ihmistä. Kirjattu sota. Isäni kuoli viinaan. Samoin veljeni. Äitini kuoli suruun. Pidän sinusta, mutta en huoli juoppua. Eikä minua komennella. En tuonut sinulle. Ei se mitään, ei maistu enää. Kauniin muiston voi synnyttää, vaik